Verenpaine on 200. Niin, joku rupeaa googlettaa sen. Oota vähän. Joo, ei puhelinta ei saa käyttää. Sitten on se sokkotehtävä ja Juho pitää sitä. Juho voi ottaa siihen jonkun kaverin sitten. Eli siinä on semmoinen, että siinä on laitetaan niinku kaksi tai yksi. Kaksi kilpailijaa menee niinku tavallaan keilojen sisään, että siellä on eri värisiä. Toisella on silmät sidossa ja toisella on niin kiikarit väärinpäin. Se yksi saa niin tavallaan opastaa, mutta se ei saa liikkua siitä opastuspaikalta. Niin. Muhan ei vesi sitä kuin rinni. Sitten se vitonen on toi pujotustehtävä. Eli tuolla on toi yksi laite. Siinähän on tää tämmönen motonen. Ja siinä on sitten kiinni se semmoinen, millä Kyläparlamentin kyläkissojen Haapamäen etapille. Ja meillä kaksi joukkuetta nyt puuttuu vielä, Riiho ja Liesjärvi, ne tulee myöhässä ilmeisesti, mutta aloitetaan tällä kokoonpanolla. Ja pitkämatkalaiset. Meillä on Haapamäeltä joukkue, sitten meillä on Hakalta, eli Asunnalta, ja oliko toi Jukojärvi. Ja Hakata oli kaksi joukkuetta siis. Ja meillä on sillä lailla, että meillä on 5 kilpailupistettä täällä. Eli jos aloitetaan sen mukaan, mikä siinä lapussa on, niin toi ykköspaikka on golfaus tuolla pumptrackillä. Eli siellä kaikki kolme joukkueesta voi osallistua siihen, ja siellä otetaan aikaa siitä, että kuinka nopeasti saa sen pallon pyöräytettyä ton pumptrackin radan ympäri. Sitten
kakkospaikka on tietovisa, jota Helvi pitää. Ja se on nyt se Matti Kassila-aiheinen tietovisa. Okay. Ei saa käyttää Googlea. Opeteltu ulkoa nää tarvitsee. Joo. Kova vastu. Sitten meillä on kolmonen on kasvien ja puiden tunnistus, jota pitää tässä Aallon pariskunta. Ja heidät löytää varmaan tuosta penkeiltä nyt sitten. Joo. Ja neuvoo sitten, mistä löytää nämä tunnistettavat. Sitten meillä on sokkotehtävä, jota pitää Juho tuossa. Ja sitten on pujotustehtävä tuolla, eli toi tumpareen toisella puolella on kuntolaitteella ja sitä pitää Lenita osallaan kanssa. Ja tosiaan teillä jokaisella on se lappu mukana ja annatte sen sille toimitsijalle, kun menette sinne paikalle ja he kirjaa siihen sitten sen arvioitavan, onko se aikaa vai oikeita vastauksia. Ja sitten kun olette suorittanut ne kaikki 5 pistettä, niin voitte tuoda mulle sen lapun takaisin. Ja sitten kun kaikki on suorittanut kaikki, niin sitten julistetaan voittajat ja meillä on todella hyvät palkinnot nyt täällä näin, että seuraavat yläkisapaikat, niin on vaikea laittaa paremmaksi nyt sitten. Parissa yö. Ja sitten mulla on kyläyhdistys tarjoaa mehut tuolla noin itse asiassa. Mulla on semmosia mehulappuja, voi tulla multa hakemaan, niin jos alkaa tuntea nestehukkaa, niin voi lähteä käymään sitten hakemaan mehua tuossa välissä. Ja nyt olisi hyvä sitten ne joukkueet, niin että kaikki ei mene samalle pisteelle, niin lähteekö tästä vaikka sitten Jukojärvi voi mennä ykköselle? Meneekö sitten Madness, mitkä te olitte? Mad Rivers. Kakkoselle ja te voitte mennä kolmoselle. Ja menettekö te neloselle ja Riho menee sitten? Ootteko te? Mitä siinä nelosella on? Tuo laittoi tuo rella, siellä on kolme jotain. Petri sanoikin, että se on pelloja. Niin, joo, sanon, että Petri aikaisemmin. Millä? No, sä olit jossain siellä. Te voitte mennä varmaan tuohon kasvelukasvukseen. Niin tosiaan Sitten puuväriset. Tuonne, mistä on valkoinen paperi. Ja katka sen ilikka, niin ei sen. Siitä. Ja hiljaa lyön nyt. Joo, nyt lyö hiljaa. Tulee, maaliin menee. Voidaan mennä tästä sitten, kun on tuossa sinisen kengät on takana. Niin, joo, täytyy. No niin. Selvi saada. Hyvä! Nyt oli kyllä huippu. 14.8. Se on hyvin hieruttu. Ajalla ei yhtään. Punainen, se on markkinta. Musta on, tänne
Joo, vielä vähän. Hyvä, siinä. Ja menit Marketa ohi. Se on sun jalkojen takana, siis se punainen. Vielä taas kiertit ympäri. On valkoinen. On valkoinen. Suoraan eteenpäin. Ihan jalan vielä. Joo. No, on niin on punainen. Mikä mulla? Valkoinen. Sinne päin vielä vähän. Sitten tänne vähän, tänne päin. Siinä nyt on jalanviestintä. Joo, hyvä. Mutta valkoinen. Se vaan tuntuu. Tällä puolella. Joo, nyt on musta. Suoraan tänne vähän. Joo, vielä tänne päin. Onko musta? On musta. Joo, siinä niin astut. Joo. Hyvä. Marketta meni ohi. Ei, no niin, nyt takana. Joo, kuulen. Onko ajalla mitä meni? Voi, kun minä rupesin kiinni, että voi mekä nopeasti siinä. Tää oli taas, kiitos. Hyvä hauska. Nyt otettiin kassilasta. Tää on juuri. Kyllä. Vieläkö on? Vielä yksi musta on. No niin. Kuka siinä ottaa nyt tuon ihan linnan? Siinä vasemmalla. Pikkusen vasemmalla. Tänne. Ihan suoraan vielä. Pikkusen tänne, tänne päin, tänne päin. Hieno. Hyvä. Tänä yhdistyksellä voitte käydä siinä. Tämä oli kova aika. Seuraava on vähän hikisen liina. No Paavo sanoi. Toi tuli vähän väsymys. Toi vähän silleen niinku, että riippuu siitä, että missä lajissa oot hyvä, että sä oot enemmän painaa, että ykkönen saa tietyn määrän pisteen tai kakkonen tietyn määrän, niin kuin joka lajissa. Kyllä se aika lailla siitä. Tiukka oli kisa ja tässä nyt tuli jo vähän niinku käästystä pisteiden laskennasta, mutta koska tää oli Matti Kassila kisaa, niin tämä visa oli painotettuna, eli kuka pärjäsi visassa hyvin, niin sai hyvin niinku pisteitä. Ja kaikki varmaan saiko ne oikeet, onko teillä oikeet vastaukset tiedossa? Mä voin jälkikäteen vaikka lähettää ne, jos haluaa sitten niitä. Mutta nyt tosiaan meillä on 6 joukkuetta ja meillä on silleen, kun meillä on niin hyvät palkinnot, niin me päätettiin tehdä sillä lailla, että voittaja saa valita, minkä haluaa palkinnoksi. Ja meillä on täällä... mä voin esitellä Haapamäentalo hunajaa, 3 kurkkia, sitten on Enjo-tuotteen. Täällä on 3 mitä nää nyt oli? Silmälasien pyyhintäliinaa Kajakilta. Sitten on Lenitalta 3 30 minuutin hierontaa. Sitten on eräopas Markku Jokelalta on Melolta Kirkkosaaren ympäri 3. Sitten on Kotikorjaamo tarjoaa nelipyöräsuuntauksen. Yhdelle autolle. Kai se on 3 autolla. Joo. Ja siinä on tosiaan 5 palkintoa. Meillä oli 6 joukkuetta, niin mä sitten keksin viimeisellekin jonkun palkinnon vielä. Hyvä. Niin mulla mutta... oli raitin mailla päällä. Okei. Eli voittajaksi selviytyi Hakalta Mad Rivers 25 pisteellä. Jee! Mä ajattelin tulla valitsemaan näistä palkinnoista, minkä haluan. Joo. Ai me saadaan valita. Tää voi tehdä sinne joukkueena. Noni. Jääkää joukkueena siihen, tuohon seisoo vaikka. Okei. Okay. Yhteiskuva. Sitten kakkoseksi tuli Riihon joukkue. Olette kakkosia. Saatte valita. Kuka voitti? Ei sun vaan liet.
valita palkinnon. Täällä oli hapumeto hunajaa ja sitten oli tota noita semmoisia pyyhintäliinaa kajakilta. Sitten on melontaa keuruun kehkosuoren ympäri. Missä on kotikorjaan nelipyörässä. Päällikkö valitsee. Mitä me otetaan? Päällikkö Anna, valitsee. Valitse yhtä nopeasti kuin... Vastasi kysymyksiin. Niin, kilpa. Tietovisassa. Menkää joukkue sinne. Niin, hänhän teki joukkue tuossa. Sitten kolmaseksi selviytyy Juka Järvi. Jee! Piti ottaa ensimmäisenä. Tässä oli joku protestin paikka. Mistä teet rupeuksia? No ihan mistä vaan. Ihan mistä vaan. Otetaan. Mä yritän selvittää. Ei, kiitos. Tässä ihan. Kiitos. Otetaan nyt irjoitille. Mitä me saa? Kuvan. Mä laitan jo. Mä otan vielä uuden sitten. Joo, voitto kotiin. Tein sinne kotiin jo ennen, kun se on mennyt jo hakan. Sitten oli tota... Mä menin taakse, koska tuolla on. Nelosena oli Hakan toinen joukkue. Noin. Oli kiva. Ja minä olen siellä. Tämä joo. Ollaan valkeita. Täällä tuli sitten tällä vaan. Mä voin antaa meidän tänne tehtaan myymälään. Ne on aika hyvät. Ja Haapamäki saa palkinnoksi nelipyöräsuunta. Kiitos. Olkaa Haapamäen joukkuekin riviin. Se oli sitten tietty. Oh, joo, joo. Ei kyllä niitä pihlejä saikin. Niitä käytetään just tuossa katujutuissa ja muissa kunnostohommissa. Mistä he löytyisivät? Terijan Salava, Ruotsin pihla ja Bensas Hanhikki, Haapa ja Kääpiövuori Mänty. Meillä oli ihan täydellisesti oikein kaikki. Oli sitten joka taas. Mä en antanut mitään sitten mitään, että jos oli Vuorimänty, niin se kävi ja tota... Joo, mä olisin tehnyt nopeasti. Se alkaa pienestä, kun tuosta vallekin vuosina. Mä haastin heti, että sä et ulkona maailma. Sitten mä ottanut hyviä ne Vuorimäntyä. No hei, kiitos kaikille osallistujille ja tota, toimitsijoille. Erityisesti jaksoitte lähteä näin kolmana päivänä tänne mukaan. Kiitos. Hän toimitaan sitten tänne kyläparlamentille läpi, että ne laskee sen. Ja lisää siihen ne bonuset. Ei, kuka se sanoo? Koko ajan toimitaan. Kiitos järjestäjille. Kiitos. Thank you.
Ei kyllä mä tähän oikein toteutunut. No niin. Ja, niin.